Musta tuntuu, että nykyhetki oli niin vaikea käsittää, että miten meidän luontosuhte voi olla sellainen, että me tiedetään, mitä tapahtuu ja silti toimitaan niin kuin se ei tapahtuisi. Että mikä meitä niin kuin vaivaa. Jotenkin mä en osannut niin kuin nykyhetkestä käsin, tämä näytti täysin käsittämättömältä. Mutta sitten taas kun lähti sieltä niin kuin 1700-luvulta ja näki, että miten tämä on niin kuin rakentunut tämä koko meidän suhde luontoon, niin yhtäkkiä tässä oli vähän enemmän järkeä. Ja sitten oli helpompi jotenkin olla vaivumatta sellaiseen nihilismiin, että no ihminen vain on ahne ja paha. Vaan että ei, kun täällä on vahva kulttuurinen pohja, jota meidän täytyy jotenkin ymmärtää ennen kuin me voidaan tehdä muutoksia. Et se oli mulle ehkä itselle sellainen iso ymmärryksen projekti, joka tämän aikana syntyi. Ja se, että tajus sen, että sukupuuttokin on asia, jolla on kulttuurihistoria. Kun me puhutaan siitä niin usein jotenkin tieteellis-teknis, ehkä taloudellisenakin kysymyksenä. Mutta hirveän vähän me on puhuttu siitä niin kuin kulttuurisena asiana. Vaikka kyllähän se liittyy tosi vahvasti meidän niin kuin uskomuksiin ja käsityksiin meidän suhteesta luontoon. Ja jotenkin tämä oli mulle sellainen tapa päästä niiden äärelle aika syvällisellä tavalla.